Rek. Tässä oppii pikkuhiljaa kantapään kautta käyttämään tätä kameraa. Mä pidän sellaisen jutun, että vittu, mä tein niitä kanankoipia. Voi jumalauta. Vetäisin sit lautasta vähän, et saisin silt yhden kanan ruipeloisen koipeloisen. Käännenkin tän lipan tästä. Nurinpäin. Mä otetaan tän mikro päälle. No. No, niin pitää mennä nyt ihan kapille. Tota noin. Täällä on kaikkea hyvää. No. No, meneekö se turhaa pitkin? Kai se menee. Tuo on kohta saatana terävä veitsi. Haps! Ja keikkaa. Nouska huulee. Nyt on tarvitse ruokaa ja juomaa ja... Tässä on suuri kaljaakin. Enpä kyllä sitä rupea juomaan. Hei, moi! Tää on hyvä, kun täällä tekee itsensä omasta kuvasta. No mistä on kiinni. Okei. Sammutetaan. Täytyy käyttää tätä. Ulkona on niin saatana pimeätä. Läppä tosta ensin kiinni. Sitten mä sanon moi.